minä kun Megan Fox. Kop, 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 kop. Pojat ei puhu, ne juo bisse. Ja hamen alle ne vilkuilee. Pojat ei zumba, ne nostelee. Ja kerää rukse ja CVC:n. Te kutsu tarkoittaa vaan yhtä asiaa. Hei baby, tule tänne, niin tutustutaan. Aina ne pojat hakkaa ove, pojat, pojat hakkaa ove, pojat, pojat hakkaa ove, pojat, pojat haluu. Pojat hakkaa ove, pojat, pojat hakkaa ove, pojat, pojat hakkaa ove, pojat, pojat haluu. Aina ku hodari, kop, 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 kop. Pojat haluu Ladan tai BMW:n, ne haluu kylille kysäilee. Pojilla menee aina tunteisiin, kun niiden kiekko ei mee mun maaliin. Te kutsu tarkoittaa vaan yhtä asiaa. Hei baby, ne pojat hakkaa ove, pojat.